No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jantel Vlogs ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja nyt työpäivä ohi ja nyt kauppa. Joo, nyt on sitten työpäivä ohi ja. Joo. Näin on. Joo. Tänä oli työpäivä ja nyt se on jo takanapäin. Huomenna tämän viikon viimeinen työpäivä ja sitten onkin jo viikon loppu. Joo. Joo, nyt mennään varmaan S-Markettiin ja joo. Otin muutama eväskepukin mukaan ja. Niin poispäin. Sinne jäi vielä 2 eväskeppua sinne mun pukukaappiin. Joo. Pilvistä tällä hetkellä. Joo. En viitti kertoa teille, mitä mä kuuntelen. Se on salaisuus. Joo. Hyvä bändi ja kuuntelen tässä. Et
Joo. Joo, oo. Joo, nyt sitten menemme S:ään ostaa Italia-pataa juttuja. Joo. Ai että, hyvää musiikkia tulee kuulokkeistani. Mennään tästä. Ai ah, siltä näköistä.
pilli pidetään. Joo. Voit kohta olla ässässä. Niin, tää lähtee. Joo. Joo. Näin on. Joo, nyt mä teen. Mennään S-kauppaan. Joo. En ole tässä koossa vielä kertaakaan käynyt. Muistaakseni S-ssä. Eiku. En mä muista. En kai. Joo. Oho. Joo. Tänä viikonloppuna saan olla vaan kotona. Ei tarvi lähteä minnekään. Mutta seuraava viikonloppu täytyy mennä ukiin. Kattoo Ivania. Joo. Minä en varma minne. Blokailla kaupassa minä, niin blokailla taas sitten kun moin. Joo. Mut joo. Mä en taita lopetella tää video tää ja sommo. Tilaa mun kanavaa huhtikuun kunniaksi. Ette missä mitä videoita kun tilatte kanavan. Ja laita ilmoituskellon päälle. Joo.